Joo, se olisi päivä lähtemässä käymään. Nyt on vasta herätty ja olisi kahvin aika sitten. Sääkä ei mikään kauhean kummonen ja kello vasta 4 näyttäisi tulevan. Eli lyhyeksi tämä päivä jää niin kuin siinä mielessä, mitä on nyt herännyt. No, 1,5 tuntia sitten tai pari. Et. Eipä tässä muuta kuin vähän treenailtua, että salille nyt ei jaksanut lähteä kapuun. Et varmaan sitten huomenna tai milloin nyt jaksaakaan. Mutta eipä mitään. Tästä tämä päivä lähtee.